kesäkuun ensimmäinen päivä on huomenna. Taitaa olla sellainen kevätsiivous. Onko me tehnyt tänä vuonna vielä suurta kevätsiivousta? Ehkä. Nyt on ainakin aika monen myllärys. Mulla alkoi taas tänään uusi kurssi nimeltänsä kevyt yrittäjyyden alkukevät kevät. Joku askel kevyt yrittäjyyteen. Muistaakseni sen niminen XAMKin verkkokurssi. Eli mä oon nyt siis korkeakouluopiskelija. Sanoin aina, että tietää miltä se kuulosti. Joo, tuntuu ihan hyvälle, niin kuin eteenpäin vievälle. Ja mä jatkan siivousta. Siis kattokaa mikä on tullut. Mitä on tullut viime näkymältä? Tässä kohtaa kun mä oon viimeksi kuvannut, oli ihan lunta. Viimeiset kunnon lumisateet, tai toisiksi viimeisimmät, tai jotain sinne päin, oli silloin. Nyt on jo kesäkuun. Nyt on kesäkuun 6. päivä. Aamupäivä, tai miten se sanotaan, keskipäivän jälkeinen alkuiltapäivä aika. En sanoisi, että iltapäivä, koska tämä on vasta niin alkuiltapäivää, kello 2 tai 3 tai sen verran.